Sound Super Live. Tää on meidän ensimmäinen Tampereen veto täällä ja täällä tosiaan ruvetaan tekemään toistuvia klubeja kerran kuussa. Ensi kuussa täällä sitten Battle Beastin Noora Louhimo tulee esittämään hienoja kappaleita niin sieltä Battle Beastista kuin muista prokkiksista, missä hän soittaa muun muassa Dave Lindholmin kanssa, lauleskelee ja myös hänen soolomatskua, plus kuka sitä nyt vielä tietää, mitä me keksitään. Tällä kertaa hän on täällä tänään, hän on täällä taas, Mr. T. Mäkinen, hei vaan hei, Lovex Orkesterista. Meni just niin kuin sovittiin. Yes. Joo. Vedetään vielä yksi setti tähän. Kaikenlaisia lauluja ensimmäisessä, niin ota ihan iisisti. Cool. See her winner, celebrated sinner, sending in love.